Operatiivinen kiiretyö voittaa aina pitkän aikavälin tärkeän työn. Tässä avuksi viisi pointtia voittavalta yritykseltä. Nimitä kapteenit vastuuhenkilöiksi strategian tavoitteille. He puskevat toteutusta eteenpäin. Kuukausittaiset tapaamiset kapteenien pöydässä varmistaa yhteistyön sujuvuuden. Toimitusjohtaja vaatii siinä lyhyet raport työn etenemisestä ja pitää pääpainoon tulevissa askeleissa. Johtoryhmä katselmoi strategiaa kvartaaleittain, vuotta useammin. Mitä tapahtuu, onko suunta vielä hyvä ja miten kehitämme kilpailuetua? Strategian tavoitteita päivitetään ketterästi tarvittaessa. Älä karta päivitystä, porukka ymmärtää kyllä, koska se on ainoa turvallinen asia. Näin implementointi etenee vuoren varmasti ja tavoitteet pysyvät selkeinä.